olla nyt. Tuolla vauhti enemmän, että pääset hyppää. Siinä on jyrkkämäki. Vittu homma, vittu, ala tulla vittu sen pyörän kanssa. Vittu. Nyt tää on ihan oikeesti. Tuu vittuun nyt sieltä. Nosta keulaa kun tuut. Nosta keulaa. Ja varo tästä kivää. Varo, että tuu vittu nokkalle. Varo tästä kivää. Varo hyppäämään pitkälle täältä. Ajattele, että on hyppyri. No. Pomppaat vaan niinku heti. Anna ennen nyt vaan vittu. Ota vauhtia ekkana. Ois se nähnyt TV:ssäkin varmaan. Vauhtia ekkana. Ei sori, mutta on Eka vauhtia nosta keulaa. Silleen se on kello jo, mutta on ykkösen menee, jos sä vittu tuolta. Takajarru. Tää hyppää silleen, että se pitää tähdätää takarengas, jos sun tähän näin, niin sit sä pääset hyppäämään. Ai vittu. Se on tössää. Sun pitää mennä taas välistään, sit sun pitää... Tää on nyt satun mitään. Et sä osut jos on harrastaa crossia, mutta ei se toi ihan sama, että kännistelee. Tähän on ottaa. Nyt menee naamaa rullalla. Vittu. Tuu keulaa sen verran. Kyllä me oon crossipyöräkaan pystyisin tekemään. On pyörärahaa joo, kun se tulee tuolla. Apua! Ei, Aika pehmeä ala. Ei käynyt pahasti. Ei käynyt helposti, mutta ei saatu mitään. Täytyy antaa profilaa. Onks päässä vammoja?